Huomenta. Taas uusi viikonpäivä. Volvo käyntiin ja pim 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 se sanoo. Meillä on Volvon kanssa yhteisiä kilometrejä nyt. 662 kappaletta ja tuossa välissä eli jo 100 kilsaa yli eilen tuolla päällikönkin autolla. Tää on hommattu viime viikon torstaina. Ei ihan viikko ole. Melkein 1000 kilsaa viikossa tulee kilometriä. Lapset viety hoitoon ja ajelen tässä kohti pakettiauton kontinpesupaikkaa. Ja edellisellä videolla kerroin, että päällikkö lähti Ranualle työreissuun ja eihän se ole tullut vieläkään. Eli eilen aamulla se sinne lähti. Ja mä luulin, että se tulee niinku yötä myöten kotiin, mutta ei se tullutkaan. Se jäi yöksi. En kyllä yhtään tiedä, milloin se on tulossa se päällikkö. Tuleeko se jo ensi yönä kotiin vai milloin se tulee? Hiasessa ollaan ja täällähän siis tämmöstä ihan verhoilukangasta. Niin tässä on mun väline. Tekstiilipesurilla menee nuo ja metallistahan nyt tuo nimenomaan tuo liuotinpesuaine pesee. Ja mäpäs vähän kokeilen tuohon. Kyllä mä varmaan sillä liuottimella vetäisin. Haisuli pesty. Voi että tuli hyvä. Se liuotinpesuaine toimi niinku niin perfekt, niin hyvä aine, että voi hyvänen aika. Nyt mä ajelen kotiin ja pistän vauvojen, koiravauvojen aluspeitoon yhden pyykkikoneesta ja pistän kuivuriin ja pistän noita siivousliinoja pyörimään ja nyt se loppui se sade, kun se ei. Kohta lähdetään vaihtaa sitten Volvon renkaita. Nyt on Volvossa uudet kumit. Meinasin sanoa ensin, että Mersussa. Ei hyvänä aika. Joku aika sitten mainitsi yhdellä videolla niistä siivouskivistä ja että se myyjä, joka on siellä apsi eteisessä, niin niitä päivämääriä kertoi, että se oli Pihtiputaalla ja Keiteleellä ja tänään sen pitäisi olla tässä Viitasaaren torilla, niin minäpäs lähden nyt katsomaan ja ostaan semmoisen siivouskiven, kerran on teitä muitakin houkutellut ostamaan, niin täytyyhän me itsekin ostaa. Ja kevät talvella kävin pesemässä yhden talon, missä oli tosi paljon nokea hyllyillä. Hyllyillä keittiössä, kun oli leiviuuni, niin se noki lika lähti ihan hyvin siivouskivellä, mutta mullahan oli semmonen Tokmannin scrub, joku no semmonen amerikkalainen versio, kun se on. Se kesti 4 tuntia. Hyvää ja pahaa, ei tuu rahaa. Siis kiitos. Kyllä, sieltä oli ruudun toiselta puolelta vai onko se Instan kautta vai mistä, mutta oli käynyt asiakkaita ja kertonut minulta terveisiä ja ostin tämän tip-topin puhistuskiven ja sitten tällaista, millä saa silmälaseja putsata. Mua siis aurinkolasitkin, mulla on vahvuuksilla nää, niin ihan mahtavaa, että on niin kuin oma puhistusaine, kun minä aina johonkin paija helemaan koitan niitä pyyhkiä. Mutta myös kännykän näyttöä voi sitten tämmöisellä okumaksilla putsailla. Tässä on oikein tommonen Keski-Suomen maakuntalintu, metso. Tää on valmistettu Keski-Suomessa. Tänään on ollut tämmönen päivä. Nyt mä menen hakemaan lapset hoidosta meidän kotiin ja en ehdi kameraa kyllä ottaa käteen. Pitäisikö mun niitä koiranpentuja koittaa kuvata? Täällä meillä on Salli hoitamassa vauvoja. Seuraavassa aamussa ollaan. Käytiin Sallia just pissillä ja toi Salli hoitaa vauvoja. Siellä ne syö. Joo, pää. Kattokaa mitä toi häntä heiluu, kun se syö tuo. Tää on tyttö. Tuo musta on tyttö ja sit siinä on yksi poika. Hei, ja nyt jos tulee kommentteja, niin mä en ota minkäänlaisia varauksia vastaan tässä vaiheessa ja en ole miettinyt hintaa ja tällaiset asiat ei nyt ole niin kuin päällimmäisinä tässä minun elämässä, että niitä aika tulee sitten myöhemmin. Tänään mä oon lasten kanssa kotona ja sattupa hyvin tämmönen
vapaa päivä tähän, koska molempien lasten nenää vuotaa. Lauralla aika vähän, mutta Williamilla kyllä on ihan taas kiltä. Ihan tosta on 2 viikkoa edellisestä nuhasta. Ja päällikkö tuli eilen, se oli 36 tuntia työreissussa, niin eilen tuli 5 aikaa iltapäivällä kotiin ja kyllä annoi jo selvät sävelet, että jos huomenna ei oo lapset hoitokunnossa, josko se olisi hänen vuoro niiden kanssa sitten olla. Pyykkihommaa nyt tässä. Williamilla olisi ollut tänään uuteen hoitopaikkaan tutustuminen. Williami aloittaa ensi maanantaina uudessa hoitopaikassa ja se jää nyt välistä, koska ei Williamia nyt voi viedä mihinkään tutustumaan. Niin, kotihommaa tässä nyt sitten olisi tätä. Niin on, kun mä otin nää kuivurista. Mä pesin eilen 3 koneellista pyykkiä. Ja päivän aikana tässä kulkiessa ja ohi kulkiessa. Tänään olisi varmaan 2 koneellista ainakin. Siivoushommaa olisi. Meillä on tässä nyt kesäaikana, ettei ollut mattoja lattialla, mutta mua jotenkin tympii tää, kun nää kaikki kolisee ja kalisee ja täällä kaikuu siis kaikki äänet, niin tuntuu, että mun pää ei niinku kestä tätä äänimaailmaa. Niin. Imuroin moppaan ja laitan matot lattialle. Kuivamaa. Kone on nyt pessy. Lapsille tein lounasta tuolla joku aika sitten ja lapset söi ja Viljami kävi ottamassa päikkäreitäkin 1,5 tuntia ja 3 varttia ja heräsi ja lapset söi välipalaa, omenaa ja banaania ja käytiin sallia tässä pissillä ja vein taas hoitaa koiravauvoja ja Mersu otin pois liikenteessä siinä kun valvoi Viljami untani. Ei tarvi veroja maksaa, kun se seisoo siellä marmoripajalla. Niitten piti mun mielestä tiistaihin mennessä ilmoittaa, että meneekö se takuuseen, se mätä tukipalkki vai ei, mutta ei sitä mitään ole kuulunut. Mites täällä on yksi podi täällä lattialla? Keskustelin äsken Elisan asiakaspalvelu sätissä. Tässä nyt lukee, että hups, jotain meni vikaa tai pieleen, että yritetään uudelleen, kun se katkesi tuo yhteys. Alan tekee ihan just päivän, mistä kello on 3, päivän 4. ateria, kun on ollut aamupala, lounas, välipala ja seuraavaksi sitten päivällistä. Niin, asiakaspalvelun kanssa tuosta netin hitaudesta, että minähän ei ihan nostaa tuota nopeuttakin tuossa kännykkäliittymässä. Et siinä on nyt 5G+ ja 600 megaa, niin ei se auttanut yhtään mitään. Ja täällä, vaikka mä ajan 10 kilometriä tonne kylille päin, niin sitä yhteyttä ei oo. Puhelut pätkii, kaikki pätkii. Ei saa välttämättä laskuja maksettua. En pysty lataa näitä videoita täältä kotoa. Et en tiedä. No hän ehdotti sitä, että laita kännykästä tuo 4G-verkkojuttu. No voin koittaa sitä. Ja hänkin sieltä sitten, että reititin, tai siis semmonen, sanoiko se reititi? Mut eihän me reititinkään auta. Meillähän on reititi. Mut joku signaali, vahvistusjuttu, niin no ehkä kotiosoitteessa. Mutta kerroin sitten myös sinne, että täällä asuu ikääntyneitä ihmisiä, joiden luona asioi ensihoito, kotihoito.
Minä olen ollut 10 vuotta ambulanssissa ja olen joutunut ajamaan sen ambulanssin johonkin semmoiseen kohtaan. Kohteesta, että löytyy kenttää, että pystyy sen sydänfilmin lähettämään lääkärille, joka on potilasta otettu. Et ei tää on niinku, ei me kaikki voida reitittimet taskussa täällä kulkea. Tuli mieleen siis, kun terveydenhuoltoakin kehitetään niihin etäkäynteihin, että videopuhelulla kotoa sitten jutellaan terveydenhuollon ammattilaisen kanssa. Ei se täältä maalta onnistu. Ei niinku, et niitä palveluita ei pysty viemään ihan joka paikassa Suomessa. Jos verkot on tällaisia kuin ne on. Maanantai huomenta. Hypättiin seuraavaa viikkoa suoraan. Edellisen klipin kuvasi torstaina. Ja perjantaina kävin töissä ihan normipäivä. Ja illasta kävi sitten vielä tuolla Sirkus Finlandia. Oli täällä meidän kylällä, niin Lauran kanssa kävin siellä. Ja lauantai ja sunnuntai tässä sitten otin vähän niin kuin levokannalta, että jaksaa sitten. Tämän viikon puuhastella mulla on töitä tällä viikolla ainakin 6 päivää. Itse asiassa 7 työvuoroa. Ja semmoista. Teen tässä voileipiä, kaurajälkkäri, leipiä evääksi. Ja vien lapset hoitoon ja Viljami menee uuteen hoitopaikkaan. Ekaa kertaa tänä aamuna. Toivottavasti kaikki menee hyvin, vaikka ei päässytkään tutustumaan. Ja nenä välillä vähän vuotaa, mutta ei se nyt silleen kipeä oo tuo lapsi. Ja onhan tuota taas jo viikon kestänyt kohta. Niin. Ei siinä mitään. Laura menee samaan vanhaan hoitoon, missä on tähänkin asti. Lauralla on viimeinen viikko päiväkodissa tällä hetkellä. Ja sitten se on ohi Laura osalta. Alkaa eskari. Tein näitä eväitä, siis kello on 6:20. Varmaan elän näillä leivillä, kun ei nuo kaupat ole vielä auki. Pitää mennä 7 työmaalle. Sieltä ei päiväaikaa pääse poistumaan. Olen siellä ainakin 3. Olen ollut ennenkin tuolla samassa, mihin tänään menee. Ja nippanappa on päässyt 4:30 pois sieltä. Että on vähän venähtänyt välillä se päiväni. Niin. Miks nää oli kansia nyt kaikki? Missäs näitten pohjat? Tossa on pohja. Viljami on jo hereillä, Laura vielä nukkuu. Pitää mennä herättämällä. Kohta lähtee, että ei heitä saa vietyä lapset 6:30 hoitoon. Ja oiko katso koiranpennut vielä? Pitää käyttää sallia ulkona. Koiranpennut vaan huvee. Täällä ne pötkyläiset on ihan selällään ja tuhannen mutkalla kyllä on pullea tuo massu. Tämä nukkuu täällä, tämä vainun näköinen. Teini hoitelee tänään päivän aikaa näitä, tai Sallihan näitä hoitaa, mutta hoitaa Sallia. Laittelen Sallille vielä tästä uutta vettä kuppiin ja aletaan lähtemään sitten kohti päivähommia. Ja mä päättelen tämän videon nyt tähän. Ja anteeksi, että kesti taas. Oli tämmönen tauko tässä julkaisussa ei vaan ehdi. Ja tällä viikolla niin mä en lupaa yhtään videota tämän jälkeen. Jossain julkaistua niin on hieno homma, mutta mulla on siis töitä tällä viikolla noin 50 tuntia, niin voi olla, että ei ihan kauheasti tällä viikolla tuu, mutta sitten taas ensi viikolla on vähän väljempi viikko, niin siellä ehkä pystyy tekemään videoita. Mutta näihin kuviin ja tunnelmiin toivotan teille hyvää alkanutta viikkoa ja kiitos kun katsoit tämän videon ja nähdään seuraavalla videolla. Moikka!